Mitä ajattelet näin ennakkoon tästä tilanteesta? No, ajattelen sillä tavalla, että osakkeenomistajan kannalta yhtiön tulisi tuottaa voittoa. Ja sitä kautta niin olen kuulemassa sitä, että miten yrityksen johto aikoo meille tätä voittoa jatkossa tuottaa. Onko puhelinten myynti hyvä asia? No, kyllä se varmaan tässä tapauksessa on ihan perusteltu tilanne. Aiotteko säilyä Nokian osakkeenomistajana senkin jälkeen, kun puhelimet on myyty, jos ne myytäväksi täällä menee? Uskoisin näin. Miltä näyttää ennakkoon tämä etkätalous? Kyllä mä luulen, että tulos on selvä, että eiköhän tämä yhdistyminen toteudu, mutta tuli nyt katsomaan. Mä luulen, että tämä on semmoinen melkeinpä viihteellinen kokous ja uteliaisuus toi paikalle. Mitä olette itse mieltä tästä puhelinten myynnistä? Mun mielestä se on tässä tilanteessa hyvä ratkaisu, että tämä kännykkäpuoli ajettiin kiville ja turhaan sen kanssa on rahata eteenpäin, kun on terveitä osiakin yhtiössä. Hyvät rahat vielä yhtiö sai siitä. No mitä noilla myyntirahoilla pitäisi tehdä? No, siitä riittää. Mä luen vähän yhtä jos toisenkin. Että tietysti osakkeenomistajat odottaa jotain siitä osia, mutta pääosa on käytettävä tietysti yhtiön kehittämiseen ja markkinointiin. Mitä odotatte tältä kokoukselta? No ei, tämä on läpihuuto juttu. Eikä tässä piensijoita pysty paljon vaikuttaa. No, asiat on päätetty varmaan isommissa piireissä. Mikä on teidän oma kantanne? No ei tietenkään olisi pidä myyä, mutta eihän täällä mitään mahdollista. Olisi tuo puhelin? Ilman tilaa kuitenkin oli, mikä se oli. No, mä en ole koskaan aikaisemmin käynyt Nokian yhtiökokouksessa ja mä ajattelin, että nyt sinänsä, jos tänne haluaa tulla, niin nyt on varmaan se viimeinen niin kuin järjellinen tilaisuus niin johonkin mielenkiintoiseen keskusteluun osallistua itse paikalla olevana